Moikka moi ja tervetuloa uuden videon pariin. On erittäin spessu päivä. Mä oon menossa nyt ekaa kertaa Tanssii tähtien kanssa studiolle, missä kuvataan meidän tanssit, meidän kaikki livet. Se on tuolla oven takana. Let's go! Oh my god! Tää on ihan sairaan hieno. Siis mä oon nyt fiiliksissä. Moi. Mitä kuuluu? Hyvä. Mitä sen näkyy? Onks hyvä fiilis? On. Meillä on pilotti alkaa just. Pilotti. Eli siis treenataan, harjoitellaan, mitä kaikkea sitten tänä sunnuntaina tapahtuu. Ihan hullun siisti. Jännittääkö? Jännittää. Vaikka täällä ei ollut vielä ketään katsomassa, mutta jännittää silti. Täällä on meidän upeita tuotannon tyyppejä. Haluatteko kertoa? Lissun kaikki jo tietääkin, hän oli mun Instagram-livessä. Mut se on ollut hänen Instagram-livessä. Tuura, hän on ollut sun Instagram-livessä. Ja mä en. Kuka sä oot? Mä Sanna. Sanna. Lotta. Kerro, mitä sulle on tapahtunut? Tää? Niin. Sähläsin. Hän sähläs. Mut sit se leikattiinkin eilen. Mun silmäluovi. Ja nyt mä sais liikkua 3 päivää. Mitä kaikkea me täällä tehdäänkään tän ohjelman eteen? Hei! Vappendaali, moro! Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä sun menee? Mulla menee hyvin. Mullakin. Jei! Nyt vaikuttaa vähän siltä, että täällä ei just tapahdu mitään. Mä voisin näyttää teille vähän mestoja. Tuolla on meidän takahuone. Ja tää on ihan sairaan hieno. Tää näyttää tässä kuvassa isommalta ja todennäköisesti näyttää myös telkkarissa isommalta, mitä tää oikeasti on. Tää on siis tämmönen teollisuushalli. Tänne tää on rakennettu tää mesta. Bändi soittaa tuolla. Me tanssitaan tuolla. Yleisö on tuolla. Tässä istuu tuomaristo, Jukka, Helena ja Jorma, joilta mistä saadaan pisteet. Täällä on nämä kuuluisat pisteet. Toivottavasti saadaan vähän paremmat ekas jaksossa kuin ykkönen. Tavoitteena olisi saada jossain vaiheessa kautta tällainen kaikilta. Ennen kuin koko tämä juttu oli edes alkanut, niin oli semmoinen aika iso uho päällä. Voi suoraan sanoa, että me tultiin nyt Anskunkaan voittaa tämä juttu, mutta jotenkin sen voiton merkitys mulle on vähentynyt. Musta on ollut ihanaa tutustua näihin kaikkiin ihmisiin ja on suuri kunnia olla tässä mukana ja nauttia tanssista. Totta kai siis toivotaan, että päästään pitkälle, mutta tää on ollut tähän asti jo aika hieno matka. Ja mä oon tosi iloinen, että mä oon saanut olla tässä mukana. Täällä on meidän tanssijoiden lämpiö. Täällä me sitten istuskellaan ja odotellaan pisteitä. Mitä kuuluu? Pettikö kunta? Kunta petti niin. Mut se meni hirveen hienosti. Noi kiitos. Te olitte molemmat upeita. Mut aika siistiä olla täällä. Niin on. Jotenkin pikkuhiljaa tää alkaa tuntua siltä, että tää tapahtuu niin, oikeesti. Niin ihan joo. Jotenkin tuli semmonen, vaikka tavallaan alkoi jännittää, mut sit samalla niin. Tuli rauhan tunne, tuli tänne. Jep. Okei, nyt tää niinku lähtee. Yks iso sellainen huomionarvoinen juttu, minkä olen tälleen Tanssii tähtien kanssa vanina huomannut. Täällä ei ole kattokruunua. Täällä ei ole kattokruunua. Missä se kattokruunu on? Okei. Mihin me tarvitaan kattokruunua, kun meillä on suhti? Ihanaa. Totta. Nyt kun sanotte sen noin, niin mä hyväksyn tän. Me ei tarvita sitä enää mihinkään. Pekka tsekkaa meidän opettajien treenejä oikein paraatipaikalta. Pilottipäivä on nyt ohi. Me ollaan oltu täällä 10 asti, kello on nyt 6, eli 8 tuntia. Mä oon aivan järjettömän väsynyt. Mutta oli ihana jotenkin päästä harjoittelemaan paikan päälle kokonaisuudessaan, että mitä sunnuntaina tapahtuu, koska se jännittää nyt ehkä ihan vähän vähemmän. Mutta nyt mä lähden kotiin ja venaan vaan ihan sikana sunnuntaina. Kiitos, että sä katsoit tämän videon. En mä tiedä. Ei mulla enää ole mitään sanottavaa. Moi moi!